Moro Tuomo, mites viikonloppu meni, katoitko uuden musiikin kilpailuja? No itse asiassa en katsonut telkkarista, mutta katsoin somesta aika paljon. No mites somessa? No musta oli aika mielenkiintoista havaita se, että kuinka ihmiset lähti aika täysillä mukaan tähän Pertti Kurikan nimipäivien voiton taakse. Ja tiedätkö mitä? Tämä on itse asiassa varmaan aika rohkeaa sanoa tällainen suorassa TV-lähetyksessä näin. Mutta musta tuntuu, että tehtiinkö meidän loppujen lopuksi siitä punk-bändistä vähän semmoinen niin kuin maskotti? Tiedätkö, että onko vammaiset meillä nykyään semmoinen porukka, että me niin kuin tykätään sympätä niitä Facebookissa ja ollaan sille, että jee, ihan mahtavaa. Ihan vaan niin kuin osoittaaksemme, että me ollaan niin kuin suvaitsevaisia ja vähän parempia ihmisiä. Mitä väitätkö sä ihan oikeasti, siis live-telkkarissa, että ihmiset sosiaalisessa mediassa sanoo jotain muuta kuin mitä ne oikeasti ajattelee? No ehkä ne oikeasti ajattelee niin, mutta että se motiivi siellä taustalla saattaa kuitenkin olla se, että se on vähän silleen, että onpa söpöä, kun meillä on vähän näitä vammaisia täällä. Nyt vähän niin kuin kyseenalaista syistä äänestetään tätä Pertti Kurikkaa. Niin, kyllä. Okei. Okay. No hei, Pertti Kurikasta ja muun muassa tästä puhutaan just nyt. Sanni Purhonen, sä oot Kynnys ry:ssä, se on siis valtakunnallinen vammaisten perus- ja ihmisoikeusjärjestö. Tervetuloa. Kiitos. Mennään ihan heti aiheeseen, mikä Tuomo nosti jo tuossa esille. Onko sun mielestä vammaiset maskotteja muille suomalaisille? Kohdellaanko niin? No, se olisi ehkä aika paljon sanottu, että kaikki suomalaiset kohtelee vammaisia maskotteina, mutta kyllähän tätä tämmöistä söpöilyasennetta joskus joutuu kohtaamaan kieltämättä. Että millaista se niinku söpöily on? No semmoista, että no ikään kuin mä nyt tulisin tänne sanomaan teille, että oi kun te teette kivaa TV-ohjelmaa, ihan itse kun olette tullut tänne töihin aamulla ja reippaasti ja näin päin pois. Tai, niin. Tai. Joo, mutta siis onko sallittua tällä hetkellä olla tykkäämättä punkista tai olla tykkäämättä Pertti Kurikan nimipäivistä ilman, että tulee semmoista vaikutelmaa, että se jotenkin vihaa vammaisia? No kyllä, varmaan on sallittu. Eiköhän Pertti Kurikan nimipäivilläkin ole ihan omat makunsa asioista. Muistaakseni tässä elokuvassa Kovasika-juttu, niin Pertti Kurikka itse jossain kohtauksessa toteaa suuren äänen, että punk-musiikilta, että roskaa. Eiköhän hän ole ihan sen asian kannalla, että jokainen saa tykätä, jos tykkää, tai olla tykkäämättä, jos ei tykkää. Niinpä. Hei, mikä sun kokemus on siitä, että miten suomalaiset tällä hetkellä 2015 suhtautuu vammaisiin? No toi on tietysti hirveän laaja kysymys. Pääsääntöisesti suhtautuu varmaan ihan hyvin, mutta ehkä se keskustelun ongelma on nimenomaan, tai jos jostain haluaa etsiä jonkun ongelman, niin ehkä se on nimenomaan se, että pitää kysyä, että miten suhtaudutaan. Et vielä ei ole päästy sille tasolle, että vammaisuus olisi niin kuin ominaisuus muiden joukossa. No sulla on liikuntarajoite, niin miten suhun vaikka suhtaudutaan? No siis mitä sä oot edelleen kohdannut just? No kaikenlaista juurikin söpöstelyä varmaan ja vähättelyä, niin kuin jos ajatellaan tälle negatiiviselta puolelta, ennakkoluuloja kyllä. Mutta sitten taas toisaalta en mä nyt voi sanoa, että mä nyt päivittäin kohtaisin kauheasti ennakkoluuloja omassa elämässäni, että pääsääntöisesti ihan tavallista arkea, että onneksi omalla kohdalla näin. Hei, pari Twitter-viestiä otetaan tähän väliin. Sosiaalisessa mediassa Antti Karjunen kirjoitti, että PKN tekee Suomikuvalle hyvää. Ja sitten lisäksi tänään, kun ihmettelin tätä, että miten PKN Suomessa suhtaudutaan, niin Jänni Kyllin kommentoi, että äänestämällä puhdistamme omaa tuntoamme. Kumman näistä herran kannalla sä oot enemmän? No nämä on taas tietysti vähän tämmöisiä joko tai asetelmia, mutta et varmaan mun mielestä jos katsoo Pertti Kurikan nimipäivien musiikkia, niin onhan siellä ihan selkeä sanoma. Ja he on itsekin tuoneet sen julki, että he nimenomaan haluaa tehdä kantaa ottavaa musiikkia, jolloin voi mun mielestä ihan hyvin argumentoida, että tämä on hyvä viesti, mitä viedä ulospäin. Mutta sitten ikään kuin jos joku on äänestänyt heitä vaan sen takia, että no äänestänpä nyt noita
poikaparkoja, kun ei ne varmaan, että ne on nyt päässeet sinne keikalle sieltä asuntolasta. Oi kun hauskaa, niin siis tuskinpa. Mä vähän epäilen, että he ei itsekään halua tällaisia sympatiaääniä. Itse asiassa luinkin jonkun anekdootin juuri tässä päivänä muutamana, jossa Sami Helle muistaakseni basisti sanoi, että ei lähdetä hakemaan sympatiaääniä. Niin, miten sä just suhtaudut tuohon? Toihan on just tuommoista, niin kuin, mitä puhuttiin maskoteista. Äänestetään sen vuoksi, että näillä herroilla sattuu olemaan kehitysvamma sen sijaan, että se olisi hyvä punk-bändi. No eihän se, ei se ole se oikea peruste. Et mä uskon ihan siihen, että he menee sinne, haluaa itsekin mennä sinne musiikki edellä ja sitä pitää kunnioittaa. Ja se on tasa-arvoa, että eihän ikään kuin säälin kautta äänestäminen ei varmaan ole tasa-arvoa, mutta se on tietysti eri asia, että mitä mä voin tietää jonkun yksittäisen ihmisen äänestysmotiiveista, että sinä nyt äänestit säälistä ja sinä et äänestänytkään säälistä. Niinpä. Hei, mä haluan ottaa vielä yhden sitaatin tähän mukaan, koska kun mä luin lehtijuttuja tästä Pertti Kurikan nimipäivistä, niin mulle tuli semmoinen vaikutelma, että niihin juttuihin tarkoituksella valitaan semmoisia sitaatteja, että ne pojat vaikuttaa pikkasen niin kuin hassuilta. Ja se on tavallaan niin kuin semmoinen sallittu ympäristö, missä me saadaan niin kuin hyväntahtoisesti nauraa niille. Ja tässä on niin kuin yksi tämmöinen eksakti sitaatti. Hesarin haastattelussa Toni Välitalo sanoi yksi bändin jäsenistä, että me päästään viiniin. Jos me voitetaan viinissä, niin me ollaan viikko kaksi siellä. Jos me hävitään viinissä, niin me tullaan takas. Ja nyt ainakin tällainen niin kuin puheammattilaisen näkökulmasta, niin tähän nyt on pikkasen hassu sitaatti. Niin. No ajattelin, että miksi tämmöisiä pitää valita niihin lehtijuttuihin? Mitä sä ajattelet tästä? No siis onhan toi itsekin nyt viestinnän ammattilaisena niin vähän tarkoitushakuinen ehkä, että tämmöistä hassun hauskaa. Mä tiedän, että toisaalta Euroviisut on ehkä tapahtumana vähän semmoinen, että haetaankin varmaan tämmöistä, että joku sanoo jotain oikein nasevaa ja se sitten otetaan siihen juttuun. Että mä luulen, että ihan mikä tahansa bändi sinne olisi valittu, niin heidän ympärilleen rakennettaisiin tällä hetkellä jonkun asteesta paraatia tai sirkusta tai... Mä voin itse sanoa, että mä äänestin Pertti Kurikka ihan vaan sitä, koska se oli hyvä biisi. Otin myös vaihdannut Twitter-kuvani, missä on eräänlaista punk-henkeä, omantuntoinen puhdas. Niin. Piti kuitenkin kysyä se, että kuinka paljon sä luulet, että kehitysvammaiset haluaa saada anteeksi sillä perusteella, että he ovat kehitysvammaiset. Miten se, että halutaanko saada mitään anteeksi? Sen takia, että nyt sattuu olemaan kehitysvamma. No ei varmastikaan. Ei varmastikaan edelleen. Mä nyt toistan itseäni, mutta mä luulen, että he haluaa tasa-arvoista kohtelua. Ja se on sitä, että annetaan totta kai anteeksi sikäli, että ihmisille nyt joskus pitää elämässä antaa anteeksi noin muutenkin, mutta ei varmaan nyt sen takia, että on kehitysvammainen, että voi. Pertti Kurikka on paljon just kehuttunut valtavasti sosiaalisessa mediassa, ihmiset on tosi fiiliksissä. Aikaisemmin tänään puheessa me puhuttiin, sä mainitsit, mulla tarttui sana mieleen, sanan kiltteysrasismi. Miten se liittyy? Mitä se tarkoittaa? Miten se liittyy erityisesti Pertti Kurikkaan? No se on just ehkä tätä tämmöistä, että ikään kuin ei tarvitse vaatia. Ajatellaan, että ei tarvitse vaatia niin paljon, koska ihminen on vammainen. Ja no, että annetaan nyt olla, että nyt niillä on kerrankin kivaa, kun ne kerrankin pääsee. Ja ei nyt tarvitse. Vaikka nyt sit niitä kappaleen musiikillisia ansioita, niin niistä ei ikään kuin tarvitse keskustella sen takia, että soittajat on kehitysvammaisia. Et ihan kuin punk-musiikista ei nyt saisi olla mielipidettä sen takia, että soittajat sattuu olemaan kehitysvammaisia. No, tänään on myöskin, jos mennään niin kuin erittäin itse asiassa myöskin toiseen ajankohtaiseen aiheeseen, liittyy tähän Yhdistyneiden kansakuntien vammaissopimus. Suomi ei ole vieläkään ratifioinut tätä. Voitko sinä lyhyesti tiivisti avata se, että mikä tämä vammaissopimus on, ja sitten mennään siihen, että mikä siinä on kestänyt niin kauan? No, voi kuule, kun mä tietäisin sen, että sitähän tässä on ihmetelty, että mikä siinä on kestänyt niin kauan, koska siis sopimushan ei ole mikään ihmeellinen sopimus. Tai siis tärkeä sopimus kyllä, mutta et niin kuin se nimikin sanoo, kun kyse on YK:n vammaisten ihmisoikeussopimuksesta, niin se on sopimus, jossa tiettyjä ihmisoikeuksia pyritään takaamaan vammaisille paremmin vielä toteutumaan ikään kuin
kun ne tänä päivänä toteutuu ja sitten esimerkiksi oikeusasteisiin, jos mennään, niin pystytään sitten vetoamaan tähän sopimukseen. Ja siis sehän, että sehän nyt on jo allekirjoitettukin, mutta ratifioitu ei ole, siis ei ole loppuun saatettu niin tätä prosessia. Mutta muuttuisiko Suomessa mikään tai tulisiko vammaisten oikeudet paremmin huomioiduksi, jos tämä sopimus ratifioitaisiin täällä? Kyllä, varmasti siis se muutoshan ei ole varmasti sellainen, että sitten me herätään seuraavana aamuna ja pim, kaikki on muuttunut, mutta et nimenomaan, että sitten on esimerkiksi velvoite tehdä vaikka esteettömyyden eteen asioita enemmän, tai sitten voidaan tosiaan vedota tähän sopimukseen. Tulee ikään kuin keino, jolla saadaan sanktioita sitten tehokkaammin, jos ei toteuteta näitä asioita. Ja sitten se, mikä on mun mielestä tärkeä pointti, niin on se, että onhan tämä sopimus nyt symbolisesti tärkeä ja rupeaa ehkä olemaan pikkusen tämmöinen, eikä niin pikkusenkaan tämmöinen kansainvälinen häpeä, että Suomi ei ole ratifioinut sitä, että se antaa ikään kuin viestin, että no vammaisten ihmisoikeudet, ei ne vammaiset kuitenkaan jaksa niistä ihmisoikeuksista valittaa. Ehkä politiikassakin on tämä, että se, joka pitää kovinta ääntä, niin saa usein asioita aikaiseksi. Kyllä, kyllä. Niin 151 maatahan on sen hyväksynyt, ratifioinut. Voisiko kuitenkin ajatella siltä näkökulmasta, että Suomessa vaan otetaan aikaa, että tehdään se kunnolla, kun olen kuullut myöskin siitä, että no, sä voit sanoa, onko joissain maissa, että hyväksytään tällainen ihan vaan just, niin kuin puhuttiin sosiaalisessakin mediassa, että näyttää hyvältä? Siis kyllä, varmasti on maita, jotka on ikään kuin kumileimasimena vaan ratifioineet tämän tai niin kuin silleen, että se vaan näyttää hyvältä, mutta edelleen kun tämä prosessi on nyt kestänyt 8 vuotta, niin vaikka mä aplodeeraan sitä ajatusta, että oma lainsäädäntö pitää saada kuntoon, jotta sopimuksella sitten olisi käytännön merkitystä, niin kyllähän tässä nyt on ollut aikaa saattaa sitä kuntoon aika kauan. Ja on muun muassa muut Pohjoismaat ja muita esimerkkejä tässä meidän ympärillä, joissa se ihan toimii ja on saatu kuntoon. Et kyllä rupeaa pikkuhiljaa tuntumaan, vaikka kuinka yrittäisi se muuten ajatella, että tässä on ennen kaikkea kysymys tahdosta. Että hyvä ottaa aikaa, mutta 8 vuotta. Hei, minun on pakko kysyä ihan loppuun, että ketä äänestit Uuden musiikin kilpailussa? Siis en mä äänestänyt ketään, mutta jos mä olisin äänestänyt, niin kyllä mä olisin äänestänyt PKN, koska mä tunnen pojat. Ehkä mä nyt sen takia en äänestänyt, kun koin olevani vähän jäävi tässä. Okei. Henkilökohtainen side. Hyvä. Kiitos, että tulit. Kiitos. Hei, me jatketaan nyt sitten vakkareiden kanssa muun muassa Pertti Kurikasta kohta, mutta katsotaan nyt vähän tunnelmapalaa siitä, millainen ilta pojilla oli voiton jälkeen. Mitkä on fiilikset just nyt? Mä oon ihan sekaisin vielä, niin en oo vielä fiiliksiä, niin kun ruvennut miettiä. Kyllä tää tästä, että jos pari päivässä varmaan keskiviikkona tajutaan, että nyt ollaan menossa. Millasta oli vetää tänään siellä lavalla? Se oli hidasta! Kyllä. En mä vieläkään tajua, että mitä helvetti on tapahtunut. Hei, Viinissä on vielä isompi lava. Mitä sitten tapahtuu? Tuleeko niin jotain lisää? Niin me näyttää sekin paskalla lahjaksi. Et katsotaan mihin me... Hei. Hei, Viini! Ootteks te valmiiks tämmösiin törkkuturpiin? Miten Kari juhli tänään? Rankalla kädellä.